20. heinäkuuta ja tässä ton saunan siiven osalta saatiin noi kattokermit ja muut nyt tonne sitten aluskate paikalleen ja sinne on askareltu vielä tuuletukseen liittyviä ja sitten tommosia etöikkäkautta lintuverkkoja ja muita tonne kattovasojen väliin, että sinne ei pääse sitten mitään höttiäisiä menemään tai lintuja missä kohti tai oravia, että olisi mahdollisimman tiivissä ja huoltovapaa myös se sitten. Ja kattohan nyt näyttää tolle ja se odottaa tuossa sitten pellitystään. Tässä on tekemässä lisää tuonne toiselle katolle näitä retiilikköjä, että on tämmöiset puurungot tehty, mitkä mahtuu sitten tuonne noitten kattovasojen väliin pystyyn. Ja sitten siellä laitetaan, tänne maalataan mustaksi, että ne sieltä näkyy sitten, kun mustat on noin alaosat. Ja sitten niihin laitetaan tämmöiset verkot kiinni noihin tässä maalauksessa nipussa näitä verkkoja, niin näkyy ehkä vähän huonosti tässä videossa, mutta hahmottaa kuitenkin. Niin maalataan näitä verkkoja mustaksi ja laitetaan ne sitten noihin kiinni tähän päälle. Pitää jossain näyttää sitten semmoinen lopputulos, kunhan niitä on valmiina. Ja ne tuonne alas ja eka setti, mikä tuonne tehtiin nyt sitten tuonne saunan katon tuonne alle, niin yllättävän hyvää tuli. Et silmä ei erota sitä noilla korkeuksilla kyllä sieltä, että onko se niinku lautaa siellä vai mitä sinne on tehty. Et toi niinku, se ullakon pimeys ja sitten toi verkko ja muu, niin se niinku häivyttää tuolla räystää ala täysin näkyvistä ton ratkaisu. Et se sitten niinku hengittää sinne ja kuitenkin, että siellä sitä niinku kosteus poistuu tai mitä sinne kondenssivettä sitten mahdollisesti muuten kertyisi. Lämpötila eroista, mutta ei näy millään tavalla toi verkko. Katsotaan niitä kattorakenteita kanssa tuossa, vaikka tuon olohuoneen katon osalta vähän tarkemmin, kunhan sitä tehdään tuossa eteenpäin. Tämmöisiä nämä on nyt sitten maalauksen jälkeen siihen verkkokin laitettu ja niin kuin näkyy tuossa, niin pikkusen verkko on maalattu tolleen pilveilee toi jälki. On maali loppuu kesken, kunhan maalia saa, niin maalaa loppuu. Tuolle verkko kun maalaa, niin hirveä ero on myös, mistä suunnasta sitä katsoo. Eri suunnista se on hyvinkin eri näköinen. Tarvitsee katsoa tuossa, että se suunnassa on vaan silleen, että se näyttää suht nätiltä sitten alhaalta päin katsottuna, mikä se katselusuunta siinä on. Tuossa näkyy paremmin maalattua ja tuossa missä maali ei ole koskenut vielä, mutta näitä nipussa maalasin näitä verkkoja tuossa aikaisemmin, että niissä on aika iso hukka muuten, jos näitä yksittäin maalaa vaan läpi menee niin paljon. Katsotaan vielä alhaalta, että minkä näköisenä ne tuolla seinällä paikallaan sitten, kunhan ne laitetaan. Sitten katon osalta myös kattotelineet vaihdettu tuonne, tai tuommoiset rakennustelineet rakennettu tuonne naapuriin tätä katon puolella. Siellä ollaan räystäslaatoja vähän laitettu ja tuonne tulee niitä kiinnikkeitä ja terassin päälle laittavat puita. Saadaan toisten terassi sitten katettua myös nyt samalla ja tuonne tulee sitten huomenna, jos ei huomenna saada, niin sitten rupeaa jo vaneria tulemaan. Katsotaan nyt mikä keli, että jos sataa, niin sitten on vähän muita puuhia sisällä varmaan huomenna. Huomenna sitten kattohommat seis. Mutta katsotaan vielä toiselta puolta, millekä toi näyttää nyt toi saunan katto tältä ylhäältä päin katottuna. Tälineiden. Tämmösiä nämä verkot on nyt sitten tälleen maalattuna, kiinnitettynä, ei vielä kovin häävin näköisiä, mutta vähän tästä saa, kun
katsoo täältä päin, niin ajatus tuonne kauemmas, kun katsoo, että siellä häviää näkyvistä tavallaan toi värijästi, kun siellä on musta ullakko taustalla tai pimeä ullakko, niin se ei niinku alhaalta päin katsottuna tuo verkko niinku juurikaan näy. Ja sitten matka tekee räystää alla vielä oma temppunsa siihen. Mutta tälle läheltä katsottuna niin toimivia sitä etököitä ja oravia ja muiden menemisen sinne, mutta eihän ne nyt niinku loputtoman kauniita ole, mutta tuolla sitten niinku varsin riittäviä ja siistin näköisiä minnekin ne menee. Tuolla ne näyttää tuolla paikalleen laitettuna sitten. Ei mitään huomaa tuolta. Tuolla ihan reunassa esimerkiksi on lautaa. Samoin kuin täällä reunassa on, siellä ei ole tuota tuuliritilikköä noissa kapeimmissa väleissä, vaan siellä on pelkästään laudat, mutta ei sitä silmällä sitä laudasta erota. Hyvää tuli.